Tietää myöskin Omminen on äärimmäisen lähellä. Tässä on Israelin Daniel Frenkel korkeuden karsinnassa. Hänen ennätyksensä on tältä vuodelta 191 senttiä. Ja nyt syntyy sitten ennätys, ja se on myös samalla Israelin ennätys 192, ja hän ylittää tuon korkeuden. Ja sieltä tulee aika hurjaa tietoa sieltä radalta. Tämä tulee siis Kari Ahosen eli hänen valmentajansa suulta. Jarkko Kinnusta hän oli kuulemma yrittänyt ottaa radalta pois. Lähestyy maalia. Tässä kuitenkin siis Espanjan Brute Beitia, riman korkeus 192. Ja Beitia on tällä kaudella siinä kermassa, joka on pystynyt 2 metriä selvittämään. Hän on hypännyt 2 metriä tällä kaudella. Ennätys on 2 senttiä korkeammalla ja 192 komeasti myöskin häneltä yli. Ja hänet nähdään naisten korkeuden loppukilpailussa. Sitten Saksan Ariane Friedrich, MM3, Alli Euroopan mestari ja mitä kaikkea muuta. Ennen kaikkea ennätys kiven kova 206 ja näin ollen 192 oli aika helppo hänelle. Hän on Viron Anna Ilyuchenko, maansa ennätysnainen. Tuo ennätys on juuri 192 ja hänelläkin tavoitteena korkeushypyn loppukilpailupaikka. Ja se paikka irtoaa, jos hän tämän korkeuden ylittää. Ja näin hän myös tekee. Ja vieläpä ensimmäisellään 24-vuotias virolainen komeasti mukaan korkeushypyn loppukilpailuun. Victoria Stioppina on sitten seuraava yrittäjä. Riman korkeus siis edelleen tämä sama karsinta ja 192. Ja yli menee myöskin hän ensimmäisellään. Hän on 6 vuoden takaisten olympiakisojen pronssimitallinainen. Tämän kauden tulostaso 194, joten 192 ensimmäisellä on ihan kelpo suoritus tietysti. Andonia Steriu, Kreikka. Tulee kovalla vauhdilla ja tekee kauden parhaansa vieläpä 5 sentin erolla ja etenee niin ikään korkeuden loppukilpailuun. Ennätys tällä kreikkalaishyppääjällä on Emma Green. Mennään toista hyppykierrosta karsintakorkeudesta 192. Helsingin MM-pronssinainen ei ole aivan saman tason suorituksiin venynyt sen jälkeen, mutta nyt venyy sen verran mukavasti, että hänkin ottaa paikan naisten korkeushypyn loppukilpailuun.